tällaista kaiken näköistä. Oh, matka. Joo, kun mä tuli tosta niin, mä futsensin, kun mä kävelin yhden paperikaupan ikkunan ohi, niin siinä oli tietysti tällaisia niin kiiltokuvisia ikkunat. Ihan helvetin hienoja kiiltokuvia, mun futsit, siinä on business. Mitä vittua sä selität? Eikä älä nyt katso, kun älä halusin messeä siihen duunaan niitä kiltokuvia. Nyt mennään. Älä tompa! Älä vittu! Mä halusin messeä! Mihäs kiinnostaa kiltokuva? Se on kova missä, satana! Jos täällä tulee samalla planeetalla, mitä? Haista vittu! Jatko! Jatko! Hyvä. Ja nyt sä istut siinä ja pidät turpasi.